Vuorovesi voi tuntua Suomessa hyvin kaukaiselta ilmiöltä. Eihän kaikkien merien ja järvien pinnat nouse samalla lailla kuin näissä hienoissa taivasvideoissa jostain muualta maailmalta. Kuitenkin kaikkien Suomen vesien pinnat nousevat yhtä lailla. Ja täällä Strömman kanavalla se voi nähdä jopa omiin silmin. Kemiön saaren ja Salon rajalla sijaitsevan Strömman kanavan läpi kulkeva vesi vaihtaa suunta 4 kertaa päivässä noin 6 tunnin välein. Tämä johtuu pääosin kuun, mutta myös auringon painovoiman vaikutuksesta merien vesimassaan. Kuu vetää toisella puolella maata vettä puoleensa, ja toisella puolella vesi pullistuu, koska siellä kuun veto on muutamalta pienempi. Koska maapallo tekee 1 kierroksen päivässä, vesi nousee ja laskee joka paikassa 2 kertaa vuorokaudessa. Toki vuoroveden korkeuteen vaikuttavat kuun vetoivan lisäksi paikallinen maantiede, vesistön koko ja muu vesien liike. Siksi, vaikka kaikki meret ja järvet kokivat kuun painovoiman vaikutuksen suunnilleen samoin, esimerkiksi kaikki järvet ovat liian pieniä, niiden vesimassa liian vähäinen, että vuorovesi niissä näkyisi. Suurimman vaikutuksen järven pinnan korkeuteen aiheuttavat esimerkiksi ilmanpaine ja tuulan nopeus. Samasta syystä Itämeressä vuorovesi ei juuri näy. Vaikka meri onkin yhteydessä valtamereen niin pienenä, matalana ja suhteellisen sivussa olevana merenlahtena, vuoroveden vaikutus on melko mitätön ja yleensä sen aiheuttaa pinnankorkeuden muutos mitataan senttimetreissä. Miksi sitten Strömmalla vuoroveden vaikutus näkyy? Teijon ja Matildedalin ruukkia palvelemaan luotu Strömman vanha kanava ja 1960-luvun lopulla yleistä laivaliikennettä ottamaan kaivettu Strömman uusi kanava ovat maantieteellisesti mielenkiintoisessa paikassa. Kanavat reunustavat pieniä saaria Salmessa, jota idässä reunustaa korkearantainen mantere ja lännessä pitkälle kohti Salon kaupunkia työtyvä Kemiön saari. Strömmasta saaren kärkeen on miltei 15 kilometriä ja Lahden kärkeenkin yli 20 kilometriä. Kun vesi tässä suuressa Lahdessa nousee, sillä vain 2 suuntaa liikkua. Kemiön ja Savon rajana toimiva Rungonsalmi tai Strömma. Strömman kapeat salmet pakottavat Lahteen nousevat ja sieltä laskevat vedet liikkuvan nopeammin ja tämä näkyy kanavassa selkeänä virtauksena. Ennen kanavan kaivamista tällä paikalla oli kuitenkin kapea salmi, jossa vuoroveden liikkuminen oli vielä mahdollisesti nykyistäkin selkeämpää. Nykyään tosi liikkeen suuntaa ja nopeutta voi seurata anturin välittämän tiedon kautta. Kanavaa kuvasi aikaisemmin myös webkamera, joka on sitten otettu pois käytöstä. Miten liikkeen näkee kyllä hyvin ominkin silmiin. Tosin, koska veden suunta vaihtuu vain noin 6 tunnin välein ja silloinkin hitaasti, niin kiireiselle tarkkailijalle tämä luonnonilmiö ei ehkä sovi. Minusta tämä ilmiö on silti hieno ja näkemisen arvoinen, kuten on tämä paikkakin.